Fight! Kiti maaki, vaikka vai. Vittu ne on tää. Kattomassa. Nyt tulla treenässä, ei oo. Mä en tiedä, oliko mä se. On niin Reloading. Vittu se heltti katos. Hei, veit mut tappoo saakeli. Aha. Ai! Oi oi. Vittu! Niin hienosti vittu parkourasi ilmassa. Mä olin valmis alkaa itkeä, jos mä en nyt saanut tuossa. No ei vittu tätä päähän. Ai vittu. Se on aika hullu reky. Ai Stingers. Joo, tuli tätä ihan vittusta. Lol. Ai se oli tos alhaalla. You want a piece of this? Ai, come on, ei voi olla sitä mielellä hyvää. Ai vittu, se voitti mut. Yoru is dead. Boomer. Yep. 147, vittu se ei kuollu, onko se tosissasi? Ai. Missä niitä on? No, en mä tiedä, jostain ne voi ampua. Bad guy down.
the fuck? Au, oh, se oli kivittu Spectre, mä luot silläkin oli ghosti. Ei ollu. Kuukolta vika. Impula. Impul bimbul. Impula on tehdä tuo leluotu sulle. Tai Vanda ei vaan yhden tapa. Mistä sen näkee? Et se näe. Se pitää katsoa tosta. Ah, okei. Okay.